Nyt on alkamassa roadtrippi sitten Sakintoksella. Me ollaan täällä Kipseli rannalla. Ajetaan jotenkin täältä. Haluttais mennä täältä ihan rannikkoa myöten tonne ja tulla sitten tätä kautta takaisin, mutta katsotaan kuin meidän käy. Nyt lähtee roadtrip. Aina ei voi pysähtyä niin kohti, mitä mä haluaisin. Tuolla on tämmönen ihana hautausmaa. Tai muutama hauta näkyy siellä, niin mä haluan mennä sinne. Niin sit mä saan vähän kävellä, mutta ehkä se on sen arvosta. Katsotaan. Sisilisko! Nyt me saavutaan Arikesiin, merenrantakaupunki tai kylä. Ja nyt etsitään pääsy rannalle. Löytyy se ranta. Miten se sanotaan? Alikesi ranta. Täydellistä. Verrattuna muihin Kreikan saariin, missä me on käyty, niin täällä on kyllä tiet on huonommassa kunnossa. Ja viitatukset on aika olemattomat. Että onneksi on toi Google Maps, niin se opastaa. Pitää ottaa vähän takaisin noita hetki sitten sanomiani. Eli nämä isommat tiet täällä kyllä on ääreistä hyvässä kunnossa. Kelpaa painella menemään. Nyt ollaan oikeasti ylhäällä. Nyt ollaan korkealla vuoristossa ja tuolla näkyy rantsu, mistä tultiin. Pitkä Alikesiranta. Nyt matka jatkuu kohti Volimesia, kylää tuolla vuoristossa. Ja siellä pidetään myöhäinen lounastauko. Täällä me ollaan nyt ylhäällä vuoristossa ja siinä on koulu. Lenttiskenttä ja koripallokenttä ja aika kiva tommonen viilaväri. Tältäköhän sitten rupeaa näyttämään, kun on ollut liian kauan auringossa. Täällä vuoristossa tämmönen pieni kauppa ja tämmönen hauska nähtävyys. No ihan äärettömän hauskoja. Sitten täällä on käsin tehtyä keramiikkaa. On yrttejä pussissa. Ja sitten tässä tuoreena. Oi, kun näitä saisi kotiin.
Voi että, äsken tuli soppailtua tuoretta basilikaa, hunajaa, manteleita ja saippua ja keramiikkaa ja aivan ihana rouva piti tätä kauppaa. Oh. Nyt ollaan Volimesin kylässä. Ykkösellä mennään. Ai ai, näyttää hyvälle. Oman keittiön tomaattikeitto. Ja vähän hippanen oregano taitaa olla päällä. No siinä ne nyt on. Mika ehti jo syömään oman tomaattikeittonsa, mutta mun lamb chopsit tuli juuri. Ai että kun ne näyttää hyville. Aivan täydellinen ruoka ja tauko ja kello on nyt 5:30. Matka jatkuu. Pikkuhiljaa saavutaan Shipwreck paikkaan, eli siellä missä on se näköala siihen hulppeeseen hylkyyn, mikä tunnus omaistaa Tsakintoksen saarelle. Moista. No, že o tam je asi ten pravý výhled, no. Tiedän, näkyykö mun tuolla? On ihmisiä. Ja he on mennyt tuolta katsomaan sitä hylkyä. Aivan sairasta. Ikin maailmassa mua ei saisi tonne. Järjettömät jyrkänteet ja laivasta näkynyt merkkiäkään tai siitä hylystä, mutta ihan sama. En kyllä lähtisi tonne kiipeilemään, mutta jos haluaa hakea jotain ekstriimiä, niin tuolla on semmoinen pieni polku ja sit voi mennä semmoiselle kapeelle kielekkeelle sinne seisomaan, siellä joku Kreikan lippu tai jotain. Mut niinku ei kyllä, ei oo kyllä ollenkaan meidän juttu. Nyt meidän matka jatkuu kohti Mariisin kylää. Ja siellä oli tässä pari päivää sitten myös tämmönen maastopalo, että katsotaan päästäänkö sinne. On palannutta linjametsää, mutta on tapahtunut joku aika sitten, kun on uutta kasvillisuutta tullut. Aika lohduttavan näköistä jotenkin. No kuka se siellä on? Kaunis olet. Joo, olet kaunis. Taas mä menen täällä ja kyyti on tuolla jo melkein valmis lähtemään. Matka jatkuu taas. Mariisin kylä jää taakse. Uhuhu. Kotia kohti. Siinä ajaa paikallinen pappa.
Ja pakopotki on tuolla renkaiden ulkopuolella ihan miten sattuu. Pappa! Onpa ollut kerrassaan mukava roadtrip-päivä. Lähettiin puolilta päiviä ja kello on nyt lähestyy 7:30, eli pitkä päivä takana. Mutta niin mukava. Hyvää ruokaa ja aaseja ja kanoja ja huikeita maisemia ja kapeita kujia. Todella hyvä roadtrip takana. Ensi kertaan taas. Tää on Leme, eli nähdään! Moro!